Vähänkö noilla on homo ääni? We will destroy you. Do you hear me? Edes takas, vaikkei takas edes tuu. Saat mun rakas, pede heitä kamas menee. Juu. Taku radiosta se ero biisi. Koukuttavaa ku heroini. Sony houkuttavaa touhu. Sama on koukus kamaa, sama ku paketti joulunavaa. Fuck you, fuck you, motherfucker. Yeah, your mom's a camper. Yes, that's because you won zero rounds, my friend. Zero rounds. Yeah, bitch. So ku Asterix ja Obelix. Taika juomaa ku lapsille sokerit tai huorille hotellit. Likasemmille motelit, pika lempi, empi ku laitto perässä oven kiin. Molempi puoli ku jekyl ja hyde, me kyl pärjätä yhdessä ku aina sama syke. En lepy vaikka on jälleen saanu, vaan ku LP-levy miss on jälleen narmu. Skippaa neula. Skippaa neula. Joo, nollaan sun tilin tost, kollaan sut kivikostilit. Nosti massit kassi, vinit nosti sassi. Ei lennä sassilla korket. Just vaan. Yeah, they're not here. What the? You killed everyone. Fuck you. Katselee kaivoa, ku askeleella painoa. Säästää kanteleella kaivoa. Pitää kiinni airoa mantereella, ku jää tantereella railoa. Stimuloi aivoa, kipu pois kaivoist. Vie kipu pois paikoist. Lipu pois savannoista. Pitut noist kaivoist. Oh my god. Good shit, man! Ammun! Skippaa neula. Kato ku se tulee! Oi! Oi hyvä onko te! Disco pallo decoy vittu! Tää on disco, niin tulee tänne bileettään, mutta ei siltä pilloa kyllä löytynytkään. Jotakin ihan muuta. Siellä oli Kornion konekiväärin kanssa ampumassa pyssyllä. Teiltä pystyy vaan. Me menen oikeelle. Mä menen tähän vittu keskellä möllöttää. Tänne patsalle. No oikealla ei näy ketään. Ja vieläkin oikealla ei näy ketään. Oikealla yksi. Osuin tapoin. Oikealla tapoin yhden. Oikealla on yksi. C4 tuli päin. Ammun. Ei kuollut. Osuin, mutta ei kuollut. Oikealla on yksi. Verkois nuotalla telkee sua, mut oikealla on yksi, osuin granaatilla, ei kuollut. Se on melkein hupaku. Oikealla on vieläkin yksi. Tänne enää kukaan tuu.
Mut yksi juhli yö. Siellä on vieläkin yksi oikein. Kohta saadaan aikaa takas, mut se liikkuukin vaan myötäpäivää. Kaosti tulee infoa. Väitteet vei äitet, ei tiennyt. Mitä pojat on niellä? Anoreksikko tappoi oikealta yhden, oikealla ei ehkä ole enää ketään. Voidaan mennä jahtaa sitä. Anoreksikko yrittää liikkua oikealta, anoreksikko peruntui. Meidän taktiikka on aukoton. Oikealla yksi osuin, ei kuollut. Oikealla 2C4, ei kuollut. Oikealla ammun, en kuollut. Heitän granaatin. Oikealla 2, en ole kuollut, mutta en osu. Sähkötikku osui, mutta ei kuollut. En mäkään. Jos se ahdistaa, kun mietit mitä lasispaa täällä juhlaa. Jos ongelmiisi lisät ongelmaa. Oikealla yksi en kuollut. Tänä vuonna taas kalenteri. Oikealla ei ketään, olen täällä tähdystämässä minun omalla pyssylläni. Oikealla oli yksi, en osunut. Minä etenen oikeaa reittiä. Pohjoisnava tulos, jos on liikun keskelle. Keskellä ammun! Ammun! On paras turos, jos on sama murros. Ei oo enää rahaa tulos. Tätä tää on ollut enemmän semmonen maharatsin yksin huutelu taktiikka. Aina pitää olla johtaja. Minä olen kapteeni ja nyt. Pieni valitsee siltojen alitsee, ilmojen halki, kimpoille varitsee. Ikkunas toiseen räkkyen, kesän jälkeen pois meen pääskysen. Just hyvä, nyt on vetelää. Tässä on semmoista pääyrittämistä, ei liikaa. Niin. Vapaa ku taivaan lintu. Me halusin pitäisi tällä porukalla diskoa. Koska ne on semmosia kavereita, joiden kanssa me halusin tanssia. Mäki. Vaan siisti tanssi noiden kanssa. Ääni päässäni sano älä juo. Ääni päässäni sano tätä juo.